näytän, miten tehdään helppo ja nopea marjakiisseli. Ja ihan ensimmäiseksi mitataan kattilaan kylmä neste ja perunajauhot. Ja mä teen nyt tänään litran annoksen. Mitä enemmän laittaa mehua suhteessa veteen, niin sitä voimakkaamman mahuisen kiisselin saa. Perunajauhot laitetaan kylmään nesteeseen, ettei ne pääse paakkuuntumaan. 4 ruokalusikallista perunajauhoa litraan nestettä. Sitten nostetaan kattila liedelle. Kiisseliä kuumennetaan niin kauan, että sieltä ensimmäiset kuplat pulpahtaa pintaan. Perunajauhoilla suurustettaessa, jos sitä keittää pidempään, niin sit siitä helposti tulee semmoista venyväistä. Ja kannattaa koko ajan sekoittaa samalla, ettei sinne vahingossa pääse syntymään paakkuja, kun se neste samalla sakeutuu ja on valmista. Sitten kiisseli onkin valmista laitettavaksi pulhoihin. Sitten vielä ripotellaan vähän sokeria siihen kiisselin päälle, niin sitten se estää, ettei siihen tule sellaista ikävää kuorta, mikä ei välttämättä sitten tunnu suussa hirveän kivalta. Laitetaan vielä vahtoutuvaa vaniljakastiketta kiisselin päälle kerrokseksi, niin siitä saa upeamman ja juhlavamman näköisen. Yhtä hyvin voi käyttää maitokiisseliä ja sen voi valmistaa helposti itse. Ja siihen löytyy ohje esimerkiksi Marttojen nettisivuilta. Koristellaan vielä vähän mustikoilla ja sitten vaan herkut.